käyttää tämmöstä tukkakeeli. Joku siellä luulee, että oli hyttysmyrkky. Ihan selvästi. Niin, siinä on sitä isoa haukea. Mä tossa katselin, että sitten ainakin 4 päivää syö. Tuli hyviä fileitä. Niin päin pois. Mennään sit kalaan, kun saadaan näin syötyyn ensin tästä näin. Jaksetaan sitten vähän kalastellakin. Voisi tuosta oikein vähän maistaa, vaikka kyllä mä nyt tiedän, että se on ihan erinomaista. Komiaa. Ne, jotka sanoo, että tuo hauki on pahaa, niin muistakaa, ettei se lima saa tulla tänne lihan puolelle, lainkaan sieltä ulkopuolelta. Olipa selkeästi sanottu taas ulkopuolelta. Se kuulemma tekee sen pahan maavu. En ole koittanut. Älkää päästäkö limoja lihaa. Ja maidolla alas tällä kertaa. Täytyisikö muuten ruveta tekemään tämmöisiä ruokablogeja? Voisi olla ihan siistiä. Vaikka ne on aika lailla saman näköisiä. Mennään nyt sinne kalaan. En tiedä kuuluuko yhtään mitään, mutta nyt tehdään nyt avertaa paikkaa. Ja jos nää vehkeet pysyy eheenä, niin kyllä tiukkaa tekee. Niin tuolla mä vetouistelen tossa mennessä. Tää on itse asiassa muuten 22 vuotta vanha uistin, mut en oo hirveesti tällä uistellut. Sain joskus synttärilahajaksi. Niin mennään uistelen pikkuhiljaa tonne selän poikki. Tuonne hyvälle kuhapaikalle. Ainakin viime talvena oli. Ja mutta jos pantais konekin käymään. Ja koetettais saadaanko ankkuri pois pohjasta. Tunnussa. Kuka haluu konetta kattoa? Siellä se on. Vaatii vähän ryppyä. Ärhäkkä peli noin pieneksi. Ei ollu lujas tää ankkuri. Siinä on pieni solmukin välissä. Kyllä on vettä. Oho. Kurainen on. Kuraakin häntä löytyy. Toista syltää oli vettä. Eteenpäin. Pohjan tuntuma.
täytyy panna säppi päähän. Muuten on kalju. Kalju palaa muuten. Se sitä rättikin, mutta... Kyllä mulla se toinenkin piti olla. Mutta se oli vaan, että piti. Näin on päässyt käymään. Panemman rätin pää. Tuntuu sen verran jo ottavan päähän tää homma. Että juu. Tuli merta eremmäksi kalaa. Kalat olis ollut tuolla, missä mä ensin olin. Muistakaa hän juora, jos ootte järvellä. Muuten hukka perii. Nestehukka. Nyt me panemma tämmösen uistimen, kun mä lupasin, että tällä tulee kuhaa, kun vetouistellaan. Kai nois jossakin kuhas lukee oo erämieskin. Luulis ainakin. Kauhee parvi alla. Kaikki meni ihan sekasin. Ja otti pojat kala kiinni. Ei pitkään mennyt. Ei pitkään menty, kun otti kala kiinni. Mikä valtava on. Täytyy pyöritä ympyrää, josta rupes kalaa tulemaan. Tää on varmaan kuha. Ai nyt rupes paljon hanttia. Onko sittenkään kuha? Toivottavasti saadaan se. Mä oon mitään vasta iskuukaan vielä antanut. Ja tämä taitaa olla kuha. On se. On se kuha. Mut onko se täys mitta? Mitta
kala se ainakin on. Voi pojat, mitä mä sanoin, että sillä se sit tulee, jos se on tullakseen. Meillä on täällä mitta jossakin. Täytyy se tohon paatin kylkeenkin saada. Joku sen verran ponssais. Täällä on kuha meillä. Ja lujastikin. No ei jukka. Hyvä. Erämiehen parhaat tästä ohjelmasta. Älä potki nyt. Saadaan tää vehje pois suusta. Sitten tähän mitta. Joku mitta. Tästä. Älä potki, kyllä se mitta. On se mittakala ainakin. Brr. Älä kuule potki. Älä potki nyt. Lakkaa nyt. Lakkaa potkimasta. Lakkaa potkimasta. Täytyy surukseni tunnustaa, että 39 senttiä. Päästämme hänet vapauteen. Sinnehän mä en. Mut me otetaan uusi. Älkää olko murheellisia. Kyllä me se jättikuha. Papukaijalla. Ei mitään, me pannaan koneet käymään. Tehdään pieni lenkki tosi. Ootteko te vielä mukana? Just se voimanykäsy kohta. Otetaan uusi kierros. Lärvikin paremmin. Thank you.
kalastajan paras kaveri. Ainakin sehän lähti kuin hauki rannasta. Tää on tämmöstä tukkakeeli. Joku siellä luuli, että oli hyttysmyrkky. Ihan selvästi. Ei pää pala. Korvalehdekki on hyvin tärkeä. Ei niillä leherillä mitään kuulekka. Aha, sieltä tulee... Mikä tämä nyt on? Sanokaa nyt pian. Kollega tulee vastaan tuolla. Nyt ei se haisi näin hyvältä kuin minä. Tai mistä minä tiedän. Kattokaas vähän. Täältä mitään taida nähdäkään, kun ollaan niin mataloilla jaloilla liikkeellä. Ei kiusata sitä enempää. Toiseen suuntaan, hyvä homma niin. Toiseen ei täältä mitään saada. Se on moro. Thank you.